Tervetuloa taas uuteen videoon pitkästä aikaa. Tänään on maanantai 29. maaliskuuta ja on itse asiassa mun syntymäpäivä ja mä juhlistan niinkin villisti kuin, että pidän vapaapäivän töistä ja sain eilen sitten sellaisen päähänpiston, että kuvaan pitkästä aikaa vlogin tästä päivästä. Tämähän on nyt itse asiassa ensimmäinen video, jonka mä teen sitten suomeksi. Mulla on ollut vähän vaihtelua sen suhteen, että millä kielellä mä sisältöä teen, mutta koitetaan nyt suomeksi tätä videoa. Ja tosiaan näin tämän ajan hetken teemaan sopien, niin mitään kauheita suunnitelmiahan mulla ei oo, kun pandemia jyllää ja no perus, että mitään ei oikeastaan voi tehdä. Mutta ajattelin, että tästä jää ainakin itselle sit sellainen kiva muisto, jota voi katsoa joskus, että ai niin, että tolloin oli se virus ja miten niin kuin silloin juhlittiin sitten synttereitä. Et ihan kauheasti ohjelmaa ei tosiaan tälle päivälle oo, mutta samalla tavallaan teillekin ehkä kiva sellainen katsaus tavallaan mun ihan tavalliseen vapaa-päivään tuolta töistä. Että tänäänkin aamu alkoi joogalla ja nyt tässä hörpin aamukahvia ja syön aamupalaa ja sitten vähän teen noita omien kanavien juttuja, blogihommia ja vähän suunnittelua sisältöihin ja jotain sellaista. Ja yksi pressi showroom vierailu mulla on sovittu aika tälle iltapäivälle sille, että ihan niin kuin varattu tietty aika, milloin mä meen, että siellä ei ole sitten niin kuin muita paikalla, niin se on oikeastaan päivän ainoa ohjelma. Mutta tervetuloa mukaan mun synttäripäivään ja ensimmäiseen suomenkieliseen videoon. Tuli kans tulevaa kampanjaa varten oleva paketti, lähetys vähän aikaa sitten ihan kotiovelle. Ja mä en itse asiassa tiennyt, että se tulee ihan kotiin toimitettuna. Mä luulin, että se paketti tulee postiin. Niin hyvä, että se sattui nyt tulee just tänään, kun mä täällä kotona muutenkin oon. Niin näytän teille vähän sneak peekkiä, mitä on tulossa nyt huhtikuussa. Vähän kevätjuttuja, keväistä farkkuhametta, sitten ihan keväisiä kevätfarkkuakin, supersöpö tällainen neuletakki ja sitten totta kai ei kevättä ilman kukkakuvioa, niin tollainen kukkapaita vielä myöskin. Mut semmosia juttuja tulossa. No niin, nyt on vähän edustavampaa päällä. Olen kohta lähdössä sinne meidän Manifeston showroomille käymään. Tosiaan päivän asu, joka ei ole yoga legginsit ja teepaita, niin on nämä Ginan farkut. Sitten H&M ihan perus teepaita, itse asiassa miesten osastolta. Sitten H&M tällainen ihanan rento blazeri. Tää on ihan best, koska tää on just tällaista mukavaa kangasta ja näyttää niin kuin skarpilta. Mut sit tää on oikeesti ihan kuin olisi joku neuletakki vaan päällä, supermukava. Ja sitten vielä Asosilta tällainen kultainen kaulakoru, jota mä käytän tosi paljon. Sitten mä itse asiassa näytän, mä ajattelin, että mä laitan nyt oikeastaan melkeinpä ekaa kertaa oikeasti käyttöön nämä Vagabondin nilkkurit.
jotka olisi superhyvä löytö Relovesta tuossa aikaisemmin talvella, niin nyt ne pääsee käyttöön. Tiesittekö, että jos on Plantagenin kanta-asiakas, niin saa synttärilahjaksi kimpun ruuvia? Mulla on myöskin ollut todella huono maljakkotilanne. En siis käytännössä ole omistanut yhtäkään hyvää maljakkoa, koska se yksi ainoa, mikä mulla oli, niin hajos. Joten nyt kun Plantagenissa anyway kävin, niin otin sitten samalla uuden maljakon, saa uudet ruusut heti sinne. Ja tässä on tosiaan tämä vertailukohta. Eli aikaisemmin mun maljakot on ollut Ikean isoja juomalaseja. Niin on tää kaveri ehkä pikkasen parempi. Kävin tosiaan Manifeston showroomilla. Katsotaan vähän kevään uutuuksia, mitä niillä on tullut. Esimerkiksi siellä oli paljon Humblen uutuuksia. Niiltä on nyt tullut näitä mehuja. On omena ja sitten appelsiini myöskin. Et nämä on ihan uutuudet. Ja sitten on näitä smoothieita, mitä onkin. Onkin jo aikaisemmin juonut, niin on kiva saada. Huomaa, kun tulee kevät ja muuta, niin innostuu taas smoothieista ihan eri tavalla. Niin nyt on kiva, että on niitä jääkaapissa valmiina. Ja sitten uutuutena niin näitä Dr. Stewart's teetä, samoin kuin näitä Higher Livingin teetä myöskin. Ja tää oli itse asiassa hauska, tää on brittiläinen merkki, tää Higher Living. Ja silloin kun mä opiskelin Skotlannissa, niin mä nimenomaan tykkäsin näitä juoda. Kävin aina Holland and Barrettista ostamassa Higher Living teetä. Ja sitten oli vielä Yamazakin tollanen korurasia. Tää on kans itse, kun asuu pienessä kämpässä, niin on aina kaikki säilytysratkaisut kyllä tarpeen. Niin tää on superkiva. Saa sinne koruja laitettua. Voi pitää esillä tai sitten laittaa sulkea kiinni, niin jos ei halua, että pölyyntyy tai muuta. Sellaiset lähti Manifestolta mukaan. Tää on siis ihan supernäppärä. Näin tän saa yhdellä kädellä. Noin. Täältä aukee 4 tasoa. Sitten niitä voi pitää tälleen auki. Tai sit just laittaa kiinni. Ihan superkätevä. Sitten seuraavaksi olisi vuorossa ruoan laittaa. Mulla on täällä kukkakaalia, bataattia, sipulia, porkkanaa, liotettuja linssejä ja spelttiä. Sitten kaikki vaan kattilaan, vähän mausteita sinne. Ja sitten se siinä porisee ja valmistuu. Mä tykkään tehdä, just kun mä teen tollasia kattilaruokia, niin mä teen kerralla vähän isomman satsin, niin kuin nytkin, niin siitä on sitten tavallaan niin kuin, tai siis ei tavallaan, vaan onkin lounaiksi sitten viikon varrella, niin se helpottaa ja nopeuttaa tosi paljon, säästää kans rahaa, jos on toimistolla, niin ei tarvi käydä hakea eväitä tai muuta, kun tekee kerralla vaan isomman annoksen ruokaa ja sitten jakaa sitä
pienempiin rasioihin, mitkä voi vaan napata jääkaapista aamulla mukaan. Tiedättekö sen fiiliksen, kun on tehnyt tilauksen netissä ja sitten odottaa, että se toimitetaan. Ja sitten kun sä näet, että joo, toimitus olisi arvioitu tänään, ja sitten sitä vaan päivittää ja odottaa, että milloin se tulisi. Ja mä toivon, että toi paketti oikeasti tulisi tuohon mun lähi-RL nyt vielä tänään, niin mä voisin sitten kans esitellä teille ne pari juttua, mitkä Ginasta lähti tilaukseen. Nyt ei paketti ehtinyt tulemaan, mutta mä ajattelen, että mä lopetan tämän videon joka tapauksessa tähän. Nyt on suunnitelmissa vaan käydä suihkussa, pestä tää tukka, joka on räjähtänyt, ja sitten ihan vaan viettää chilliä iltaa. Teki kyllä hyvää myös tällainen ekstra vapaa päivä tähän viikon alkuun. Muutenkin kun on pääsiäisviikko, niin tosi kiva sellainen 3 päivän superlyhyt työviikko nyt tähän väliin. Niin tekee hyvää. Tekee hyvää aina välillä tällaisetkin. Mutta mä toivon, että sä tykkäsit tästä videosta ja päästä vähän seuraamaan mun synttäripäivää kautta päivätöistä vapaa-päivää. Ja tosiaan, jos tykkäsit, niin laita peukkua ylös ja tilaa kanava. Ja mä laitan tohon boksiin myöskin mun noi muut somekanavat. Siellä on blogi ja Instagram, Facebook ainakin, niin voi sieltä käydä kurkkimassa. Eli nähdään sitten joko blogin tai muiden kanavien puolella tai sitten viimeistään ensi videossa. Mun olisi nyt tarkoitus tehdä vähän ehkä enemmän, tai tarkoitus ja halu tehdä enemmän videoita taas, mutta en lupaa mitään. Eli sanon vaan, että nähdään tosiaan somen puolella varmemmin. Kiitos, että katsoit ja ihanaa päivää, iltaa tai aamua, milloin ikinä tätä katsotkaan. Moi moi!